Kääntyy meille hei. Meillä on parempi jalka, meillä on parempi liike. Meidän peli. Tehdään vaan töitä siellä. Pelin alle heti. Janne pelin alle. Hyvä pojat. Täytä oikein kenttää. Täytä oikein. Nyt toi. Hyvä. Juusa vielä oma puoli kiinni. Tiputtakaa hei. Siellä on iso alue, niin tiputtakaa laitahyökkäys vähän syvemmälle. Ei pysähdytä, joo, ihan oikein. Ei pysähdytä sinne. Ei pysähdellä pojat. Pasi, puolustaja pysähtyi kiekon kanssa omiin. Antoi kiekon pelin puolelle. Jätti sen auki. Saman tien tuli paha tilanne. Alemmas Lassi! Hyökkäjät, pudottakaa alemmas sinne, hei, pudottakaa alemmas! Lassi alemmas, Lassi! Alemmas, alemmas, alemmas! Väli!